Lavanta uomu. Tämmönen keli. Keli, se on moittimista. Joo, mulla on nyt vehket vielä. Vehket on vielä, tämmöset vehket mulla on vielä. Ja siihen tuosta ne tulit. Tämmöset vehket on mulla vielä. Pyörävehke, eli pyörävehke. Joo. Mitäs siitä tuli tänne? Kissa tullu. Tää ei sisällä viihy. Ai vittu, piti kahtua ne korvajutut vielä. Onko ne missä miua? Niin katon tuolla autotallissa. Korvajutut! No niin, huomenta vaan. En tuossa sanonut, mutta sun. No kiitoksia, Itala kävi tuossa. Vania kävi seuraajia. Kettiin kahtomassa vähän autojuttuja, katsottiin tuossa ja levittiin vikaa. Joo, mun tarkoitus lähti pyörällä os. Tarkoitus lähti pyörällä ajamaan Joensuuhun. Joensuuhun os tarkoitus lähti pyörällä ajamaan. Mun pitää lähteä hakemaan korvatulupat. Joo. Joensuun tässä ottaa 60. 55-60 kilometriä ottaa on se. Joo, nyt kaivon tämän esille. Illalla otin tuosta. Tuolta otin pois siirinnolta. Tämmöstä mie ottamaan lähden. Ja korvatulpat lähden hakemaan. Tuossa näkyy lamppuja nyt tuohon. Ja tuon lampun pois. Lähemmän vien. Kyllähän tuu vähän kehtuttaa. Kehtuttaa aio. Hyvä on kyllä keli nyt. Aika lämmin on. 20 kun tulee lämmin. Kissa on mennyt sinne. Kissa on mennyt tänne. Ei mitään, kun mä en viskon tuon lampun tuohon. No pitää ehtiä korvat suojat, tulupat. Korven käpi. Niin. Joo niin. Katsotaan kun matka on tehty minä nyt. Tarvitsen kahta kättä tuossa nyt tuossa. Eipä ehdinen. Missähän on korvatulupa? Onkohan? Valinkohan minä? Minun pitää lähteä hakemaan tuolta musiikkihuoneesta. Siellä on lomsa. Tiimalasit. Kyllä on köyhätit näissä äsken näissä uusissa hallirassa. Samassa pitää kaikki pitää. No niin. Katsotaan kun ollaan kottivuttu ollaan. Se ei levinnyt mistä. Ja hakemassa uudet tuolla. No niin, nyt on lämpimässä. Se on lämpimä se pyörä. Näyttää synttärilöille. Löille. Joo, mennyt viskoon tuon. Visko normin tästä jalasta. Tuota verran on nyt kesä ensimmäinen ajo. Ensimmäinen ajo. Pitää ajoa varovasti, kun katsoo niitä lehtiä, niin aina joku sattuu siinä olla. Joo, no lähet. No niin. Mm.
No niin, kotona ollaan. 120 kilometriä tulee. Hyvä peli ajaa. Pyörä pelasi hyvin remontin jälkeen. Keturemontin jälkeen. Ei ollut mitään ongelmaa. Ei ollut. Nyt minä saunne. Pitää viskata nämä rytkyt pois. Kypärä oikeastaan pitäisi viedä sisälle, kun niin visiri meni. Itikkoinen täytti. No niin, pidähän saunan nyt. Joku vaan viikonloppu jo. Moi.